Just mietin, että onkohan sulla vehkeet mukana. Päästiin läpi. Terve. Aleksi Myöntökivi, me ollaan lentokentällä, tuttu paikka ja tuttu kaupunki Manchesteriin menossa, mutta tuossa sulla on vieressä vihreä reppu. Mitkä on tärkeimmät matkatavarat, mitä ottelijalla tulee olla mukana? No siis aamulla kun heräsin, niin varmistin vaan, että munarit, hammassuojat ja passi, niin niillä pääsee aika pitkälle. Ja ne tulee käsimatkatavaroihin? Ne tulee käsimatkatavaroihin, niin niitä ei tarvitse sitten tuolla kisapaikalla etsiä tai päästään Manchesteriin laskeutuu, että niillä pärjää ja kaiken muun saa sit hommattua sieltä, jos niitä tarvii. Paskoja hammassuojia, niin ne ei ehkä ole sun juttu, että pitää ostaa sitä paikallista Intersportia. Joo, ei, että kyllä mulla on Dentafitil teetetyt hammassuojat, että ei ole meikän juttu semmoset keitettävät kertakäyttösuojat. Dikkaat sä lentää? No siis, en varsinaisesti silleen niin kuin pelkää lentämistä tai mitään, mutta sanotaan, että ei se nyt ole kiva kököttää paikallaan missään tommosessa. Oli se lentokone tai auto tai mikä vaan, mutta ei ole onneksi pitkä matka. Meillä on joku tämmönen pikkunen kikatin, millä me mennään. Ei taida olla ihan potkurikone, mutta lisäksi tunnelmaa. Joo, no kyllä se lisää. Ja totta kai kun se on Finnairikone, niin se ei ole sit niin justiinsa, vaikka se olisi vähän pienempikin kone. Et todennäköisesti näitä ei tarvii hakea uudestaan vauhtia, jos ei ekalla kerralla nousekaan. Tolli onneksi istuu sun vieressä, se voi pitää sua käsin. niin joo, sit joka kerta sama homma, niin ei jännitä sit niin paljon. Minkälainen aamupala on muuten ennen kisapaikalla lähtee? Nyt kun me ollaan lähes reissuun, niin vielä on voinut syödä, kun nyt ei ole painonkasvattanut niin paljon kikkaa. Joo, kyllä se on periaatteessa melkein mitä vaan voi syödä silleen, että kunhan ei, tänään on semmoinen päivä, että suolaa ei saa tulla, mutta kun hiilareitakin saa tulla, mulla painot aika hyvällä mallilla, ne on jotain varmaan 3 kiloa enimmillään niin kuin yli. Ja 80 pyörästä vähän päästä. Niin, aika lailla siinä. Kotivaaka näytti 80,6 aamulla, niin se oli muistaakseni muutama 100 grammaa yli siitä kisavaasta. Niin kananmunia, niitä voi syödä aina. Niistä lähtee hyviä hajuja. Niin joo, se jää kiva istua sit koneessa ja Olli saa sit kyllä tutaa sen huoneessa, että mitä täällä on ollut menyssä. Olli, me ollaan lähes pitää seuraa tuolla Imatran pojalle. Mut miksi sulla naamu nyt ei turvonnut, vaikka mitä ei ole pitänyt tehdä? No mä kävin hammaslääkärissä ja hammaslääkärissä vahingossa hampaanpoistoyhteydessä mursi mun leuan. Se on hyvä ottaa tälle. Se ei ollut tällä kertaa Aleksioa. No. Mut Allu, mikä on se oikea ohje, mitä pitää tehdä silloin, jos hampaaseen sattuu? No siis, paras ohje, mitä oikeastaan itse kuulin ja taisi olla muistaakseni äijältä vielä, että valitteli Sonilla, että kun hampaaseen särkee niin kuin, että siitä pystyy laskemaan sykkeen, niin olisiko se ollut jotain tämän suunnasta, että älä ainakaan mene hammaslääkäriin, että osaat se paranee itsestään. Mutta se on mun mielestä hyvä ohje. Nehän tunnetusti nuo hammashommat, niin jos on helvetinmoiset särvyt, niin ottaa vaan, että se paranee itsestään, niin kyllä se on niin toimiva taktiikka. Sä et ollut ihan selkeästi tiennyt tämän. En tiennyt. Ois pitänyt odottaa. Mennään katsomaan, onko meidän kamat tuolla. Kauan odotettiin niitä viimeksi. Joku 3 tuntia missä. Mitenpä kun lennettiin. Niin oli. Ja joo. Joo. Mut silloinhan oli vielä niinku nää koronasekoilut. Niin oli. Vasta niin vähän nopeammin. Joo. Mitäs lento meni? Ihan jees. Kyllä tossa aika vähän käy pitkä. Vittu toi härski tuli mieleen tuossa sanoin Ollillekin, että kun tuolki on nyt niin hito pilvinen keli, niin siis kun se kone alkaa laskeutua, niin jossain kohtaa kun katsot sivuikkunasta ulos, niin tajuu, että ei näe yhtään mitään. Niin kyllä ne varmaan tietää, mitä ne tekee. Tästä. Mitä luulet, näkeekö sieltä ohjaamista? Ei ne varmaan sielläkään näe. Onneksi niillä on varmaan jotkut näytöt siellä. Ei tuolla muuten näytä mitään. Kauan me Olli odotetaan? Veikkaa. 20 minuuttia. Ei, 10 maksimi. No niin Kossit, hei. Kauan kesti, kun me saatiin lopulta ne laukut? 10 minuuttia. Kumpi sen voitti? Allu voitti. No. Ei ollut mitään ongelmaa ja meidän kuskikin oli tässä nätisti vastaanottomassa. Niin. Joo. Tää meni kuin suunniteltu. Millä näyttää Manchesterin sää? Paskalle. Niitä paskalle kuin aina. Minusta yhtään, oliks viimeksi?
Oli vittu kylmä. Oli. Tuuli oli tosi kova. Mulla oli liian vähän vaatetta, niin mistä ei ottaa talvirotsin mukaan. Näytä sun hanskoja. Nää on ihan tämmöset puuilosta lampaan nahkaa ja kyllä tarkenee. Työmiehen hanskat. Mitä sä ollut Manchesterin tämmönen yksi kansallisorkesteri Oasis, niin dikkaatko? Toimii. Joo. Toimii. Siis täältä saareltahan tulee muitakin ihan messeviä orkestereja. No mikä tulee ekana mieleen? No mikäs tää oli tää se on tämmöstä punk rockia. Clashi, Sex Pistols, joo, onhan näitä. Mitäs Iron Maiden? No toimii, Maiden toimii. Entäs klassikko? Soittakaa Paranoid. Eikö Def Leppardkin ole englanniksi? On. Ja Led Zeppelin, kaikki. Joo, nyt kun ne alkaa miettiä, niin tuleehän sieltä vaikka mitään. Ja sitten tuossa Manchesterin naapurikylästä Liverpoolista, niin sieltä on se Lyömättömät, eli Beatles. Joo. Kyllä. Mutta sulle ei tehdä kehän tulla biisin kuitenkaan olla jotain paikallista poppia. Ei ole paikallista poppia. Se on itse asiassa säästetään se kehän. Tulee yllätyksen mullekin. Joo, se on ihan hyvä pitää. Ei tule mitään ihan tappoa, mitä voisi kuvitella, mutta tää on... Me luulen, että itse asiassa kun mietin, niin toi voi olla semmonen, että lädit saattaa jopa syttyä siihen, että semmonen urheilutapahtumissa useinkin soiva biisi, niin voisi kuvitella, että se saattaa toimia. No niin, lauhtaan oikein. Selvi. After middle class fights, right, can do whatever you want. Let's go, Anton. It will be set, but go on. Yeah. Go on, bro. Niin saa 171 saa olla. So it's 171. Max. Yes. So he's almost there. Yeah. Yeah, nice. Good scale. He's good. 170.9. 170.9. What will work here? 90 million. He's good. 169.9. 169.9. The matters. Lamina. Aleksi Mäntykivi, eilen oteltiin Cage Warriors 152 siellä Madaras Fleminassa oli toisella puolella häkkiä ja lopputulema oli pistetappio kolmen erän kamppailun jälkeen. Sunnuntai aamu, kotimatka edessä. Mitä me viedään kotiin? No totta kai ensimmäisen pettymys, mutta kyllä me koitetaan se karistaa tossa. Tuossa matkalla silleen pois, että sitä ei saa jättää kummittelemaan tuohon ja helvetistä niin kuin oppii, että kyllä aina kun tappio tulee, niin yleensä niistä opitaan aina jotain ja ei kai siinä niin kuin mitään ihmeellistä. Oikeastaan aika paljon eilenkin illalla tsekattiin jo toi matsi heti uudestaan ja
ei se näyttänyt niin huonolta kuin miltä se itsestä niinku tuntui siellä häkissä. Ja tota, mut silleen, et ei, niin sanotusti kutia ei piippuu. Tiedän, että olisi pitänyt tehdä asioita ja enemmän ja paremmin, mutta en vaan tehnyt, en vaan saanut yksinkertaisesti tehtyä. Otteluhan alkoi ihan hyvin. Et ensimmäinen erä, niin sieltä tuli heti hyvä vasen koukku Fleminasta leukaan ja nuotit oli siinä alussa hyvät. Osaatko yhtään sanoa, että mitä siellä sitten tapahtui? Että ei ainakaan näyttänyt, että olisi hirveästi väsyttänyt, mutta mikä sen sitten nuotin siitä? No joo, siis kondis kesti hyvin ja tota, itse asiassa oli kyllä tiedossa, että kyllä me niinku kunnossa on, että siitä se ei tota, jää kiinni, mutta siinä oli semmoista pientä siihen alkuun, just ensimmäisessä erässä osui hyvin ja kyllä me omasta mielestäni ekan erä itse asiassa voitinkin. Yksi tuomari oli laittanut sen sulle. Joo. Et toki se on aina sitten, kun olet sinisessä kulmassa, niin se pitää ehkä vielä vähän selkeämmin sit voittaa tota, se erä. Mutta joo, se alko tota, noin hyvin ja ehkä tota, tuntui tosi paljon, kun yritti lähteä lyöntejä ja tommosia hakemaan, että tota, koko ajan törmäilin niinku sen käsiin. Aina kun me yritin jostain lyödä, niin vittu sen käsi oli joka kerta jotenkin siinä eessä. Ja sit siinä tuli semmoista pientä turhautumista ja rupesi niinku puristamaan mailaa ja yritti sit niinku ehkä sillä yhdellä lyönnillä niinku liikaa ottaa sitä ulos. Ja sit aika paljon tuli kyselyitä siitä, että kun osui sillä koukulla siihen alkuun, että olisiko siinä pitänyt mennä niinku perään ja yrittää lopettaa, mutta sitten tota, todennäköisesti se olisi vaan mennyt sit painikseen tilanne. Et kyllä me tiedostin koko ajan sen, että se kun säikähtää siinä pystyssä, niin se on jalas kiinni sama tie, että siinä piti niinku, siinä mielessä vähän niinku varmaan päälle pelaa. Ja toka erän kaveri voitti oikeastaan mun mielestä aika selkeästi. Ei siinä mitään niinku akuuttia tapahtunut, mutta sai vaan niinku yksittäisiä osumia paremmin sisään ja tota, sitten kolmanteen erään niin tiedettiin, että pitää vähän kaasua kääntää ja sitten olikin kyllä niin kuin tankissa vielä bensaa pistää pikkasen paukkuu lisää ja mut siinäkin oli ehkä sitten vähän liikaa semmoista yliyrittämistä ja tommosta ja niin kuin just että ihan mailla puristamista ja sitten tota, olisiko se ollut jossain puolesvälissä erää, niin pääsin sitten kopauttaa sitä ja huomasin, että nyt taas niin kuin polvet notkuu ja pitää mennä perään ja sit olin kyllä valmiina, että se varmaan jalkoihin tulee ja tulikin sit siinä ja sain sen kaadon kyllä puolustettua ja tota sit siitä kun nousi pystyyn, niin ajattelin, että nyt pitää ottaa se pois tota, korjata ne mansikat niin sanotusti siitä, niin sit tulikin sormi silmään ja tota sit joutui ottaa siinä se pienen paussi ja kaveri sai siinä samalla sit toipua. Tää sormi silmään, niin tää on surullisen yleistä sun kohdalla. Edellisessä kaikissa kolmessa ottelussa on tullut sormi silmään vähintään kerran ja nytkin se tosiaan tuli. Niin minkälainen fiilis on, kun huomaat, että nyt siellä on taas joku sun sarveiskalvoa koskettelee? Joo, no kyllä se siis ensimmäinen, mikä tuli mieleen, niin oli siis, että vitutti niin kovin, että teki mieli niin kuin sanoa, että meikä on nyt vittu aina se, kuka näistä ottaa tavallaan takkiin ja sanoo, että emme matsia tähän lopeta. Et vaikka molempiinkin silmiin tullut tökkäystä, niin emme sieltä niinku pois lähe tolleen. Niin tuli ensimmäistä kertaa ihan niinku mieleen, että vittu minä sanoin, että nyt niinku riittää. Et ei voi joka matsis antaa toiselle eteen silleen, että et tökätään silmää. Ja sitten meikä siellä sanoo, että tota, et joo, kyllä minä pystyn jatkaa, vaikka me oikeasti näkisi yhtään mitään. Tota. Mutta sitten taas, niin ei varmaan kukaan ajatellutkaan siinä, että minä sanoisin, että en minä jatka. Ja sitten se mentiin loppuun ja siinä oltiin pisteellä vähän jäljessä. Et siinä olisi ehkä ollut semmoinen paikka, että olisi ollut mahdollisuus lopettaa se matsi. Ehkä, ei tiedä, kun sitä ei ikinä sitten tapahtunut ja siinä jouduttiin se huili ottamaan. Mutta ei se matsi siihen silmää tökkäämiseen kaatunut ja ei varmasti tahallaan tökännyt, mutta kyllä ne vituttaa suoraan sanottuna noin silmiin tökkimiset. Esittekö Madras Fleminas jotain sellaista, mitä sä et osannut odottaa? Että hänhän on ollut aika yleensä semmoinen niin kuriton tappelija, mutta nyt otteli aika järkevästikin. Joo. Tuliko tämä yllätyksenä? No siis tietyllä tavalla voi sanoa, että ei tullut yllätyksen periaatteessa. Kyllä me tiesi, että varmaan ne on jotain temppuja keksinyt, koska sellainen, mitä se on otellut aikaisemmin, niin ei voi meikään vastaan otella. Ja tota, me oltiin itse asiassa samaan aikaan siinä lääkäritarkastuksessa pitkä
pitkä tovi juteltiin siinä. Matsin jälkeen. Matsin jälkeen just näin ja sanoin tota, että niinku onnittelin ja sanoin, että oot kyllä niinku kehittynyt tässä tota, niinku ihan muutamaa aikaa tai pari viimeistä matsia, mitä on kattonut häneltä, niin tota, se on ollut ihan semmoista ihme sohimista ja tota, nyt jabi oli tosi hyvä sillä ja ne tommoset yksittäiset jabit pitäisi saada niinku pois ja muutamia väistöjä sain ja sit sain sillä omalla takimmaisella ohjattua sitä vähän sivuun ja niitä potkuja tekee, mutta ei vaan jotenkin se fokus pysynyt sit niinku tavallaan alusta loppuun niinku tarpeeksi hyvänä ja sit se pääsi niitä jabeja osumaan, et ei siinä niinku just niin kuin aikaisemmin sanoin, niin ei siinä ollut niinku mitään hätää missään kohtaa, mutta se vaan sai niitä pisteet napsittua sit siellä ja siitä se sit niinku, sillä se tavallaan voitto sit liukeni kaverille. Mitäs illalla eilen tässä hotellilla istuttiin itse asiassa about samoissa paikoissa, niin Cage Warriors matchmaker Ian Dean tuossa kävi jo juttelemassa ja siellä oltiin jo matsia tarjoamassa. Minkälaisin mielin Cage Warriorsissa tai muualla olisi menossa eteenpäin? Tietenkin päivä vasta edellisestä ottelusta, jos sitäkään, mutta mitä next? No siis kyllä tässä parannellaan. Toi mulla itse asiassa nyrjehti vasen nilkka kohtalaisen pahasti. Se on kans ollut semmonen vaiva, mikä on ehkä ollut tässä jo vähän pidemmän aikaa. Niin tota, nyrjähti eilen aika pahasti ja se on suomeksi sanottuna aivan saatanan kipeä. Aamulla itse asiassa... Ei tanssita. Joo, ei tarvitse tanssia. Aamulla tosiaan, kun mietittiin tuossa, kun Olli herätti meikä, että mennäänkö aamupalalle. Ja nousi sängystä ylös ja laski jalat lattialle ja oli silleen, että no ei, mene siihen vaan, ei tarvitse tulla. Mutta siis parannellaan nämä ja sitten ehdottomasti takaisin hevosen selkää, että tuommoinen suoritus, mikä eilen nähtiin, niin me pystyn ihan vitusti parempaan ja kehitettävää on paljon ja näin ja paloa kuitenkin on, niin ehdottomasti takas vaan treenien pariin ja uudestaan ottelemaan mahdollisimman pian. Mitä se Olli valmentajan roolissa, niin sä katsoit häkin ulkopuolelta valtaosan ottelusta erätauolla tietenkin siellä sisällä häkissä, niin millä se sun silmä näytti? Niin mikä siellä meni hyvin ja mitä sun tehdä paremmin? No paremmin tietenkin ollaan paljon reenattu liikkumista ja pään kanssa vähän vedättelyä eteen ja taaksepäin ja semmoista niinku jalkojen liikettä, että se osittain siinä ottelussa näkyy kyllä, mutta sitten jossain vaiheessa jäätiin vähän paikalle seisomaan ja ruvettiin hakemaan niitä ykkösiä sekä lyöntejä että potkuja ja siinä sitten vastustaja pääsi vähän jabeilla ja oikeastaan sitten varmaan osa noista vammoista, mitä kasvoissa on, niin tuli myös omasta suojauksesta. Siinä oli semmosia hetkellisiä pilkahduksia siitä, mitä ollaan päästy tekemään, mutta sanotaan, että valmistautuminen oli ehkä hyvin haasteellista meille molemmille, että tässä on kärsitty vähän kaikenlaisesta pikkuvammasta ja ei mennyt ihan niin putkeen, mutta ei ruveta sen enempää niistä selittelemään, vaan keskitytään siihen, että mitä ollaan harjoiteltu ja tehdään ne paremmin ensi kerralla ja saadaan enemmän semmoista rutiinia siihen tekemiseen, niin sit mä uskon, että se lähtee siitä aukeamaan sit eri tavalla ja ihmiset näkee sen, että mitä ollaan oikeasti tehty ja se tulee sit esiin. Mitäs Allu, ootko samoilla linjoilla Ollin kanssa? Joo, siis ihan täysin samaa mieltä, että just eilen itse asiassa, kun sitä matsia katsottiin, niin oltiin ihan niin kuin samaa mieltä noista hommista, että semmosia juttuja, mitä olisi pitänyt tehdä, niin ei vaan tehty, ja kaveri otteli eilen erittäin hyvin, paljon paremmin, miten on aikaisemmin otellut, ja ei mitään seliteltävää, kaveri oli vaan parempi tällä kertaa, ei vaan minkään. Täällä Manchesterissa on muitakin suomalaisia kuin sinä ja Olli ja meikäläinen, niin miten se sulle merkkaa, että kaverit on lähtenyt isolla porukalla yytsiin? Siis, no se merkkaa ihan helvetisti, että tää oli ensinnäkin, me en oikein tiedä mistä se niinku johtuu, mutta helvetin kalliit lennot ja pojat maksoi varmaan 1000 euroa per naama, ja puhutaan, että kukaan ei ole miljonääri näistä, niin
niin lähti mukaan ja ennen matsiakin niin oli sellainen, että sanoin niille, että siistiä kun lähette, että musta helvetin hieno niin kuin esiintyä teidän eessä ja näin. Ja ne oli jo siinä vaiheessa niin kuin sanoin, että mut älä ota liikaa niin kuin painetta siitä, että kävi miten kävi, niin meidän porukka pysyy kasassa ja näin se tulee menee jatkossakin. Se on helvetin hieno. Manchesterissa oli Beck Areenalla aika täyttä. En osaa sanoa, oliko 3000 katsojaa ehkä jotain. Minkälainen yleisö on englantilainen vapaattelu yleisö? No siis, mitä tuossa nyt nähtiin esimerkiksi, kun mentiin sisään tai mentiin siihen venailemaan sisääntuloon, niin siinä oli joku flightissa, siinä oli, me käveltiin sitten tappelun läpi, sai vähän väistellä jo. Mutta se oli myös nainen. Sitten, joo, se oli nainen, sai väistellä siinä. Mutta sitten esimerkiksi matsin jälkeen, niin kyllä jengi tulee niinku paiskaamaan kättä ja sanoo, että oot kova jätkä ja viihdyttävä matsi ja näin Tom Aspinallia ja noit muitakin siellä ne oli siellä vippi katsomassa, niin tuli semmoinen suomalaishenkinen approvaus, eli semmoinen suora naama, viiva suora ja semmoinen hyökkäys sieltä, niin et ei niinku tavallaan, se on hienoa, että vaikka tulee voitto tai tulee tappio, niin niinku täällä jotenkin jengi arvostaa niin kuin silti, ja periaatteessa ihan niin kuin pitääkin, että totta kai se on aina hienompi voittaa kuin hävitä, mutta ei täällä ole kukaan pelleksi tullut sanomaan kuitenkaan. Minkälainen sun mielestä työnantajana Cage Warriors on? Ei tietenkään mikään miljoona palkanmaksaja, mutta näin niin kuin Euroopan tasolla. Ei, no ei ole, ja siis muuten niin kuin tosi hyvä, no sanotaan, että oikeastaan ainut, kenen kanssa ollaan silleen enemmän tekemisissä, on matchmaker Ryan Dean ja on niinku aivan helvetin mahtava tyyppi. Et eilenkin tässä kun istuttiin, niin se tuli tuohon pöydän päätyyn ja laittoi kädet levälleen ja ei tullut kättelemään ja sanoi, että nousehan ylös, että halataan. Ja kehu niinku matsia ja se on edelleen sitä mieltä, että mun pitäisi mennä pienempään painoluokkaan, mutta mä aina sanon silleen, että vittu, mene itse kylpemään sinne ammeeseen. Mutta siis se pikkaa ajan meidän koko porukasta ja no me digataan siitä ja sanoin, että heti vaan kun haluaa totella, niin taas pääsee tottelemaan ja sit voidaan miettiä jotain catchweightia, että saa otella niinku jossain sovituspainoluokassa sitten, ei tarvi välttämättä 7-7 olla ja kyllä ne haluaa kynsihampaa pitää kiinni meikästä. Se on hieno. Mitkä sinä olet sun lasit? Mä en nyt oikein tiedä, onko ne hirveän siistit, mutta jotain sä niillä yrität peittää. No ne on nopeet ja mä en tiedä, onko se parempi, että vaikka näähän on niinku tämmöset niinku törkeet, sehän on näitten niinku pointti, mutta sitten jos ottaa nämä pois, niin mä en tiedä, näyttääkö tämä yhtään sen niinku paremmalta. Sen takia ajattelin, että tälleen ihmisten ilmoilla, niin jos pitää nää, niin että se voisi näyttää vähän paremmalta. Mä mietin, että semmoinen hitsimaski voisi olla vähän parempi. Se on naama peittävän, niin sehän tietysti aina toimisi vähän paremmin. Näin mennään. Kiitos Aleksi. Kiitos.